Me aloitti vuonna 2008, me oltiin silloin Konalassa ja sitten ollaan sieltä siirrytty Punavuoreen. Punavuoresta siirrytty sitten Kallion samalla kuin mainosala, tai tämä ala siirtyi Kallion suuntaan. Ja viimeksi oltiin tuossa Hattutehtaalla ja nyt täällä Hämeentiellä. No me etsittiin pienempiä tiloja ja haluttiin etsiä samalta alueelta tästä läheltä ja tämä osoittautui sitten meille sopivaksi. No sijainti on erittäin hyvä. Meillä on työntekijät tulee ympäri pääkaupunkiseutua, tänne pääsee suoraan julkisilla, metrot ja ratikat ja kaikki tulee suoraan tuohon alas. Ja lisäksi sitten plussana, että jos tarvittaisiin tulla autolla tai asiakkaat tulee autolla, niin löytyy autopaikkoja tuosta ihan vierestä ja on ihan vapaita paikkojakin löytyy. Täällä on hyvin siistit kaikki tilat ja pinnat ja kaikki toimivat. No siis tässä on tosi hyviä palveluita lähellä, että paljon erilaisia lounaspaikkoja ja sitten isona plussana, että tässä samassa rakennuksessa alakerrassa on K-kauppa, mistä pääsee sitten ostamaan lounastarpeita ja muuta. Se on ollut erittäin hyvä ja varsinkin alkuvaiheessa kun muutettiin tänne, niin se oli hyvin joustavaa ja yritettiin yhdessä miettiä meille sopivaa ratkaisua ja löydettiinkin semmoinen. Ollaan oikein hyvin viihdytty tähän asti. Kyllä.